Tänään Terveyssummitissa puhutaan terveytemme lisäksi myöskin ympäristömme terveydestä. Ja meillä on täällä ihan mieletön VIP-vieras, eli kalamies, perhokalastaja, saunamies ja näyttelijä Jasper Pääkkönen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ihan mahtava saada sinut tänne. Kiva tänne. Mitä kuuluu kevääseen? Lähinnä työjuttuja. Ollut kiireinen syksy, talvi ja kevät. Ja nyt onneksi pikkuhiljaa alkaa rauhoittumaan, eli pääsee vähän töistä irti ja nauttimaan tästä mahtavasta kelistä ja keväisestä Suomesta. Ja sunkaan puhutaan niin kuin perhokalastuksesta ja kaikesta tähän, mikä liittyy niin kuin vesistöihin ja myös niihin asioihin, mikä ei ole ihan välttämättä ihan parhaalla tolalla täällä Suomessa. Mutta puhutaan vähän tästä kalastuksesta, niin miten sä alun perin ylipäänsä innostuit tähän koko perhokalastukseen? No ihan ensimmäistä kertaa mä muistan ehkä 10-vuotiaana nähneeni jonkun perhokalastavan. Se oli mun isoäidin silloisella mökillä Etelä-Ruotsissa semmoisen pienen lammen rannalla, jossa veneessä oli pari ukkoa perhokalastamassa. Ja mä muistan ihmetelleeni vaan sitä, että miksi ne kalastaa ilman uistinta. Et kun pienillä perhoilla kalastetaan, niin rannalta käsin ei näkynyt mitään muuta kuin ilmassa viuhuva siima. Ja sen siiman liike ilmassa oli jo niin kuin jotenkin tosi maagisen näköistä. Ja sitten jompikumpi niistä saa vielä kalan, ja että mitä ihmeen taikuutta tämä on, että ilman uistinta saadaan kalaakin vielä. Ja halusin sitten itsekin aloittaa perhokalastuksen. Mä olin toki intohimoinen kalastaja itse jo siinä vaiheessa. Mä oon kalastanut ihan niin kuin vanhempien kertomuksen mukaan alle 2-vuotiaasta lähtien tosi, tosi innokkaasti ja intohimoisesti. Eli tavallaan niin kuin kalastus oli verissä, mutta sen ikäisenä, kun mä ensimmäistä kertaa perhokalastusta jossain näin, niin päätin, että tämä on opeteltava ja sillä tiellä ollaan. Mm. Onko se sulle sellaista niin kuin, ikään kuin sellainen meditatiivinen tila, missä sä jotenkin pääset irrottautumaan kaikesta siitä, koska sun elämähän nyt joka tapauksessa jo niin kuin näyttelijänäkin on superhektistä. Mm. Niin onko se just sellainen, missä everything just goes? Joo, no on ja ei. Kyllä mä oon monesti puhunut siitä, että perhokalastus on ikään kuin eräänlainen niin kuin meditatiivinen suoritus, jos niitä kahta sanaa suoritus ja meditaatio nyt voi yhdistää ylipäänsä. Mutta tavallaan se tapahtuma ja se hetkessä oleminen ja eläminen niin parhaimmillaan on hyvin meditatiivista. Tavallaan niin kuin, ehkä niin kuin meditaation harrastajat tai ahkerat meditoijat näkee nämä asiat eri tavalla, mutta se tavallaan se meditatiivinen elämys ja kokemus syntyy myös siitä, että koko keskittyminen on jossain ihan pienessä pisteessä. Että ehkä niin kuin meditaatiossa voi ajatella toisaalta niin, että keskittyminen ei ole missään. Mm. Perhokalastuksessa sä oot tavallaan täysin keskittynyt johonkin tiettyyn pikkuriikkiseen pisteeseen, joka on käytännössä siellä niin kuin 20-metrisen siiman päässä. Ja kaikki muu ikään kuin lakkaa olemasta ja häipyy sen pisteen ulkopuolelle. Ja sitten tietysti tuommoinen niin kuin ikiaikaisessa joessa virrassa seisominen ja luonnon äänet. Ja se on, voi olla hyvin huumaannuttavaa. Jos niin kuin meditaation sitä voi verrata, niin kyllä siinä niin kuin kaikki muut asiat unohtuu. Taas kerran voi olla, että meditaation pyrkimys on se, että kaikki asiat ikään kuin unohtuu tai mieli on täysin tyhjä ja vapaa. Perhokalastuksessa kuitenkin keskittyminen on hyvin vahvasti jossain yhdessä asiassa, mutta kyllä mä näen niissä yhtäläisyyksiä. No mitä sulle ylipäänsä niin kuin luonto ja luonnossa oleminen merkitsee? Mä oon kasvanut luonnon parissa. Mä oon koko lapsuuteni pyörinyt pusikoissa ja metsissä ja kalareissuilla ja on sillain niin kuin, vaikka kaupunkilaislapsi olenkin, niin kaikki kesäni viettänyt kaupungin ulkopuolella, kaikki kesälomat ihan siitä päivästä lähtien, kun kesäloma alkaa siihen päivään, kun kesäloma päättyy ja luonto ylipäänsä on aina kiinnostanut valtavasti. Mä olen Kumpulasta kotoisin ja Kumpulasta kävin Käpylässä koulua ja siinä on semmoinen
kilsan mittainen pätkä metsän läpi kävelyä, niin, niin tavallaan niin kuin pienestä pitäen ekaluokkalaisesta lähtien joka ikinen aamu ja iltapäivä kävely myös metsän läpi ja monesti jäänyt sinne sit niin kuin jumiin seikkailemaan. Ja tavallaan niin kuin luonto, metsät, vesistöt, virtaava vesi, sitä kautta kalat, mutta myös muut luontokappaleet on aina kiinnostanut tosi paljon. Ja sanotaan just, että kalastus on niin kuin Suomen suosituin harrastus, eli miljoonat suomalaiset harrastaa kalastusta, mutta aika harva tietää, että kuinka ikään kuin huonossa kunnossa nämä kalakannat täällä Suomessa on verrattuna esimerkiksi muihin Pohjoismaihin tai Venäjälle. Niin kerro vähän tästä tilanteesta, mikä on. Joo, ensinnäkin Suomen suosituin harrastus pitää paikkansa. Muistaakseni viimeisin luku on 1,7 miljoonaa suomalaista, jotka laskee kalastuksen virallisesti harrastuksekseen. Eli se on aika paljon. Se on ihan valtava määrä ihmisiä. Käytännössä niin kuin kolmannes väestöstä kalastaa. Ja sitten sanoit, että Pohjoismaissa ja Venäjälläkin vesistöt voivat paremmin. Se on valitettavan totta. Sekä vesistöt että kalakannat voi käytännössä meidän kaikissa naapurimaissa, Suomessa, Ruotsissa, Norjassa ja Venäjällä tosi paljon paremmin kuin Suomessa. Osittain se johtuu siitä, että näiden naapurimaiden vesistöt voi tosi paljon paremmin, mutta osittain se johtuu myös siitä, että tai tavallaan muna ja kana, että vesistöjen huono tila Suomessa on lähtökohtaisesti se pääsyy ja pääongelma. Mutta sitten, kun meillä on 1,7 miljoonaa kalastusta harrastavaa ihmistä, kun me kalastetaan kalakantoja vesistöistä, jotka voi huonosti, kalakannoista, jotka voi huonosti, niin se tietysti synnyttää ikään kuin negatiivisen kierteen, eli kalakannat ei myöskään pääse elpymään ja ehtymään. Mutta Ruotsissa, Norjassa ja Venäjällä kaikkialla on ymmärretty kalastuksen merkitys jo tavallaan kansantaloudelliselta kantilta. Eli kalastusmatkailu tuo valtavan määrän varoja ja turismituloja semmoisille alueille, jotka niitä kaikkein kipeimmin tarvitsee. Et jos ajattelee Suomea ja muuttotappioisia kuntia, Pohjois-Suomea vaikka, niin kalastusmatkailulla voisi olla ihan valtavan iso työllistävä vaikutus näissä paikoissa, mutta kun valtaosa meidän vesistöistä on pilattu esimerkiksi vesivoimarakentamisella, siis ylivoimainen valtaosa meidän lohijoista on tuhottu rakentamalla niihin patoja ja lohikannat on sen siljän tien menetetty, niin mitään tämmöistä kalastusmatkailua ei oikein pääse syntymään. Eli sen lisäksi, että Suomi menettää kansainväliset kalastusmatkailutulot, siis turismitulot, niin me menetetään myös meidän kotimaisten matkailijoiden tuloja tosi paljon, koska suomalaiset intohimoiset kalastajat matkustaa Ruotsiin, Norjaan ja Venäjälle, kantaa rahansa sinne, maksaa sinne mieluiten ne mökkivuokrat ja kalastusluvat ja ruokailut ja kaikki muut, mikä siihen matkaan liittyy. Minä mukaan lukien. Ja paljon mieluummin mä jättäisin ne rahani tänne Suomeen, paljon mieluummin mä kalastaisin Suomessa, jos meillä vaan olisi yhtä hyviä kalastusmahdollisuuksia kuin Ruotsissa, Norjassa ja Venäjällä on, mutta kun meillä ei ole, niin valitettavasti joudun matkustamaan rajojen yli tämän rakkaan harrastuksen parissa. Mitä ne tekee eri lailla Ruotsissa, Norjassa ja Venäjällä? Siellä ollaan ymmärretty kalakantojen, no pelkästään jo tavallaan kalakantojen suojelun merkitys luonnon ja ympäristön kannalta, eli siellä suojellaan kalakantoja, heikosti voivia kalakantoja ja vesistöjä eri tavalla, erilaisella tarmolla kuin meillä Suomessa. Mutta siellä ennen kaikkea ollaan ymmärretty tämä taloudellinen merkitys. Yleensä luonnonsuojelu itsessään on valitettavasti monessa tapauksessa vaan niin kuin kaunis idealistinen ajatus, mutta sitten jos siihen liittyy raha, jos tavallaan niin kuin vaakakupissa alkaa painaa se, että luontoa suojelemalla saadaan kehitettyä vaikka työllisyyttä, niin silloin poliittiset päätökset helposti tavallaan niin kuin nytkähtää eteenpäin ja siitä luonnonsuojelusta tulee myös niin kuin poliittisesti kiinnostavaa. Ja tämä on ymmärretty meidän naapurimaissa. Voi sanoa, että pikkuhiljaa se aletaan myös Suomessa jollain tasolla ymmärtämään meidän päättäjien parissa, mutta kyllä siinä vielä lastenkengissä ollaan. Kyllä meidän vesistöt ja kalakannat voi ihan älyttömän huonosti.
Niin onko siinä just niin kuin kyse siitä, niin kuin sanoit, että pikkuhiljaa aletaan ymmärtää paremmin, että jotenkin, että se tietoa ei ole tarpeeksi vai sitä ymmärrystä ei ole tarpeeksi vai ei haluta ymmärtää? Me ollaan, Suomessa ollaan suhtauduttu äärimmäisen välinpitämättömästi meidän vesistöihin ja meidän kalakantoihin. Siis veikkaisin, että Suomi pitää valitettavaa maailmanennätystä hallussaan siitä, kuinka tarmokkaasti on tuhottu vapaana virtaavia jokia. Siis Suomessa on käytännössä tuhottu lähestulkoon kaikki jokivesistöt, reittivesistöt, suuret joet, pienet joet, pienet purotkin rakentamalla niihin patoja. Ja en mä kyllä montaa muuta maata keksi, jossa olisi niin suurella tarmolla rakennettu vesistöt täyteen patoja kuin meillä Suomessa. Eli tavallaan semmoinen välinpitämättömyys myös ja ehkä semmoinen ajatus siitä, että kyllähän tätä meillä riittää. Ikään kuin kyllähän niin kuin tuhansien järvien maassa, toista 100 000 järveä, mitä niitä on, muistaakseni 187 000 järveä, jos sen ihan väärässä on, niin se saattaa niin kuin sumentaa ajattelemaan, että onhan sitä vettä, että tavallaan mitä sitä nyt turhaan suojelemaan. Siinä missä maassa, jossa niitä vesistöjä ei ehkä ole ihan niin paljon, niin ne nähdään ihan eri tavalla suojelemisen arvoisena. Ja osittain mä koen, että sama pätee vaikka niin kuin suomalaiseen metsänhoitopolitiikkaan, metsäteollisuuteen ja metsäpolitiikkaan, tapaan niin kuin ajatella metsiä. Meillä on toki, Suomi on täynnä metsää, mutta onko se oikeaa metsää vai jotain niin kuin puupeltoa, niin kyllä se niin kuin välillä surulliseksi vetää, kun lentää lentokoneella Suomen yli vaikka Lappiin kotimaan lennolla ja kattelee sitä tilkkutäkkiä, mistä niin kuin se metsä ei näytä enää oikealta, aidolta metsältä, vaan niin kuin puupellolta. Ja kuinka me kuitenkin niin kuin jotenkin ajatellaan, että Suomi on niin kuin niin maailman puhtain maa ja tämä on nimenomaan se luontomatkailun ykköskohde, mutta täällä ei kuitenkaan ihan kaikki asiat mene ihan kuin Strömsössä. Ei, siis Suomihan pitäisi olla. Suomi voisi olla luontomatkailun yksi ykköskohteista, mutta valitettavasti me ei sitä olla. Eikä tämä ei voi olla kenellekään yllätys. En usko, että kukaan ajattelee, että Suomi olisi joku niin kuin luontomatkailukohde varsinaisesti, koska me nyt ollaan hoidettu vaan meidän, luontoa riittää tosi paljon, mutta me ollaan hoidettu sitä aika huonosti. Eli semmoista niin kuin puhdasta ja koskematonta luontoa meille ei kauheasti ole. Mun ulkomaalainen puolisko ihmetteli sitä ihan viime viikolla, kun me oltiin metsässä kävelemässä ja se sanoi, että täällä on niin kuin tosi paljon tätä metsää, mutta tämä ei niin kuin ikinä tunnu samalta kuin muualla monesti, että ikään kuin olisi täysin koskematonta ja täysin muokkaamatonta. Että miksi täälläkin metsässä on niin kuin puolet puista kaadettu tyyppisesti? Niin. Kyllä me voitaisiin tosiaan ja meidän Suomen pitäisi olla maailman ylivoimainen yksi ykkösmaista pohjoisella pallonpuoliskolla luontomatkailussa, mutta kyllä meillä on siihen vielä aika pitkä matka, valitettavasti. Vielä on vähän tekemistä. Niin. Aika paljon, niin. Aika paljon tekemistä. No, ja se vaatii tavallaan niin kuin asenneilmapiirin muutoksen. Se vaatii sen, niin kuin, että Suomessa helposti kaikki luonnonsuojeluun liittyvä leimataan niin kuin viherpiiperykseksi niin. Ja puunhalailuksi. Kyllä. Joka niin kuin on tavallaan niin kuin ihan absurdi ajatus, koska me voitaisiin saada siitä niin paljon. Ja vasta silloin, kun ymmärretään, että se voisi tuoda valtavan määrän matkailutuloja, niin sitten tavallaan se viherpiiperys ja puunhalailu muuttuukin niin kuin kannatettavaksi politiikaksi. Mutta esimerkiksi keskustapuolue, jonka pitäisi ajaa maaseudun ja syrjäseutujen asiaa, niin on kyllä niin kuin monesti se suurin syypää siihen, miksi meidän luontoa on hoidettu tosi huonosti. Ja ne mun näkemyksen mukaan elää jossain ihan toisella vuosikymmenellä tai vuosisadalla. Tätä niin kuin osaa politiikkaa, kun ajatellaan. Onko sä päässyt puhumaan jotenkin niin kuin päättäjille, että niin kuin, herätkää? No joo, siis toki yritän puhua mahdollisimman paljon ja olen paljon päässytkin. Me ollaan järjestetty eduskunnassa vuosien varrella 3 semmoista kokopäiväistä seminaaria näistä lähinnä virtavesiin ja kalakantoihin liittyvistä asioista Pekka Haaviston kanssa. Ja toimittiin Pekan kanssa niissä niin kuin puheenjohtajina ja kutsuttiin kaikkien puolueiden tärkeitä henkilöitä. Siellä on ollut meillä eduskunnan puhemiehestä lähtien puhujia
keskustelemassa, pitämässä puheenvuoroja näistä niin kuin kalojen suojeluun ja vesistöjen suojeluun liittyvistä asioista, jolla tavallaan niin kuin ollaan myös pakotettu sekä yksittäisiä poliitikkoja että kokonaisia puolueita vähän niin kuin heräämään siihen tosiasiaan, että näitäkin asioita kannattaisi miettiä. Ja niissä nimenomaan ollaan Pekan kanssa pyritty ottamaan semmoinen niin kuin mahdollisimman neutraali, kaikki puoluerajat ylittävä tavoite aina maaliksi, että se ikään kuin se taloudellinen kannattavuus ja ei puhuta pelkästään luonnonsuojelusta sen luonnonsuojelun itsensä vuoksi, vaan pyritään löytämään yhteistä säveltä siitä, miten luontoa suojelemalla Suomi saadaan tietyllä tavalla nousuun, koska matkailutulot olisi valtavan iso mahdollisuus, niissä piilee valtava potentiaali ja etenkin mä palaan tähän muuttotappioisiin kuntiin syrjäseutuihin, niin joissa on kauhean surkea työllisyystilanne ympäri Suomen, niin niillä alueilla tämä luontomatkailu voisi olla ihan mielettömän suuri tulonlähde. Mutta onkohan se tulossa, kun ajattelee, että mehän ollaan aina vähän mun mielestä Suomen jäljessä aika monessakin asiassa, kun verrataan esimerkiksi meidän naapurimaahamme Ruotsiin, ja siellä hoidetaan asiat niin kuin paremmin niin kuin Ruotsissa ja Norjassa ja samoin sitten Venäjällä, niin jotenkin seurataankohan me heitä niin kuin jossain kohtaa? Niin, no tämäkin on tavallaan, jos puhutaan matkailusta, niin kaksipiippunen juttu, koska Suomihan kuitenkin johtaa pohjoismaisessa vertailussa tämmöistä niin kuin revontulimatkailu. Kilpailua aika selvästi, eli Ruotsissa ja Norjassa se on vielä aika lasten kengissä siinä, missä Suomessa on Lappiin rakentunut valtava määrä talvimatkailua, mutta sekin on tehty vähän niin kuin mun mielestä vähän huonosti pääosin. Siis siellä on niin kuin iglukyliä rakennettu pilvin pimein sinne ja tänne ja ne näyttää ihan kivalta Instagram-kuvissa, mutta ei ne niin kuin paikan päällä valitettavasti kauhean upeita monet niistä ole. Ja kuitenkin hinnat on tähtitieteelliset. Tarkoittaa siitä, että matkailijat on valmiita maksamaan siitä niin kuin luontokokemuksesta ja elämyksestä, pelkästään lumen näkemisestä ja Lapin hiljaisuuden kokemisesta ja sitten mahdollisuudesta nähdä niitä revontulia. Siitä ollaan valmiita maksamaan ihan mielettömän suuria summia, siis pähkähulluja hintoja per yö hotelleissa Lapissa. Niin siihen olisi mahdollisuus kehittää paljon laadukkaampaa ja paljon upeampaa, paljon niin kuin kunnianhimoisempaa matkailua, kun se ei vaadi mitään sirkustemppuja, se ei vaadi mitään ihmeellistä, kun ne matkailijat kirjaimellisesti tulee vaan kokemaan ei mitään. Ikään kuin sellainen niin kuin ei minkään kokemus Lapissa, siis täydellinen tyhjyys, täydellinen hiljaisuus, niin se on se eksotiikka, joka ihmisiä sinne vetää. Siihen kunnon puitteet ympärille ja sitten tietysti luonnosta ja siitä lähiympäristöstä huolehtiminen, niin ne on niin kuin aika monen resepti kannattavaan matkailutoimintaan. Ja kuinka helposti toi olisi toteutettavissa? Niin, kyllä. Ja kyllä mä uskon, että tämä niin kuin, tämä ymmärrys on kasvamassa Suomessa. Yhä useampi yrittäjä näkee sen ja ymmärtää, että ei niille tarvitse niille turisteille tehdä mitään niin kuin järjettömiä aktiviteetteja ja mitään keksiä ikään kuin pyörää uudestaan. Et ne tulee sinne vaan sen hiljaisuuden vuoksi kokemaan tavallaan niin kuin Lapin tai monet nykyään Järvi-Suomen hiljaisuutta ja semmoista niin kuin puhtautta. Kyllä, siinä on paljon potentiaalia. Ja ei me nyt kaikkia niin kuin sillä saralla olla tehty aivan päin prinkkalaa, mutta kalakantojen suojelussa ja vesistöjen suojelussa me ollaan kyllä epäonnistuttu tosi rajusti. No mitä kun jotenkin niin kuin tavallisena tavistallaajana ajattelee jotenkin, että suomalaiset kalat on hirveän niin kuin puhtaita, niin eikö ne ole? No jos puhutaan suomalaisista kaloista niin kuin yleistään, niin silloin on oikeastaan mahdotonta sanoa, että onko ne puhtaita vai ei. Pääosin suomalaiset kalat on tosi puhtaita, mutta mun lempiesimerkki siitä, milloin ne eivät ole puhtaita, on suomalainen, siis Itämeren lohi. Itämerestä pyydetty luonnonlohi. Sen ympäristömyrkkypitoisuudet on niin korkeat, että Suomi on taitaa olla yksi kahdesta EU-maasta, jolla on oikeus syöttää sitä ihmisravintona.
Ja Suomessakaan, eikä missään muussa EU-maassa sitä ei saa syöttää esimerkiksi eläimille, jotka on elintarviketuotannossa. Eli Suomessa on laitonta ruokkia sikoja Itämeren lohella sen ympäristömyrkkypitoisuuden vuoksi. Mutta ihmisille sitä saa marketin tiskiltä myydä. Eli niin kuin tavallaan puhtaus siltä osin on aika kyseenalaista, mutta pääosin voi sanoa, että suomalaiset kalat on verrattain hyvää, jos eläinpohjaista proteiinia pitää syödä, niin hyvä lähde sille ja terveellinen lähde sille. Eli kyllä, niin kuin, kyllä kalat... Niin kuin, muikkuja, ahvenia. Nykyään myydään paljon särkikaloja, särkikalapihvejä myydään niin kuin markettien pakastealtaissa jo, joka on tosi, tosi mahtava juttu. Eli tämmöisiä ennen niin kuin roskakalana pidettyjä kalakantoja on alettu hyödyntämään nyt ruokatuotannossa ja se on ehdottoman upea suuntaus. No mitä meidän pitää tietää, kun me mennään sinne kalatiskille hakemaan sitten vähän mökille esimerkiksi sitä lohta, kun sitä nyt varmaan ehkä eniten ostetaan, niin mitä meidän pitää tietää siitä, että me emme osta lohta? No suomalaiset voisivat niin kuin vihdoin ja viimein tästä lohen ostamisesta yrittää päästä eroon. Et jos sitä lohta on pakko ostaa, niin ostettaisiin edes lähisukulaista suomalaista kirjolohta, siis Suomessa kasvatettua kirjolohta, koska lohessa ne vaihtoehdot on joko norjalainen kasvatettu viljelty lohi Norjasta tai sitten tämä äsken puhuttu ympäristömyrkkypommi Itämeren luonnonlohi. Ja ne on molemmat tosi, tosi kestämättömiä vaihtoehtoja esimerkiksi ympäristön kannalta. Siis Norjan lohenkasvatusteollisuus on semmoinen ympäristöpommi itsessään, että harva Suomessa oikeasti ymmärtää. Siitä puhutaan liian vähän. Annan yhden esimerkin. Norjassa lohenkasvatusteollisuus vuosittain aiheuttaa, no mä heitän tämän kysymyksenä, kuinka monta kalaa, ja mä sanon, että se numero on tosi suuri, kuinka monta täyskasvusta lohta lopetetaan tai kuolee ennen kuin ne päätyy ravinnoksi sen teollisuuden sivutuotteena. Ja ne kuolee siis erilaisiin tauteihin, loisiin, mutaatioihin ja homeisiin. No, ihan hirveä määrä. Hirveä määrä. Se on 50 miljoonaa. 50 miljoonaa täyskasvusta lohta. Sen lisäksi siellä kuolee suurempi määrä tämmöisiä lohiloisia, eli niihin kasseihin laitetaan, kun niissä on niin paljon loisia niissä kaloissa, niin niihin laitetaan semmoisia loisia syöviä kaloja, pienempiä kaloja. Niitä kuolee toiset, oliko se 80 miljoonaa. Ja sen lisäksi kuolee parisataa miljoonaa lohen poikasta. Ajattele, jos olisi minkään muun eläimen kasvatukseen liittyvä teollisuuden ala, siis vaikka niin kuin kanan kasvatuksesta puhuttaisiin. 50 miljoonaa kanaa kuolisi Norjassa tai Suomessa erilaisiin tauteihin ja loisiin ja homeisiin ja mutaatioihin. Ja ne elävät kanat niillä farmeilla niin kuin tepastelisi niiden kuolleiden mätänevien kanojen päällä. Ja sitten niitä kuolleita mätäneviä kanoja kärrättäisi rekoilla, niin kuin Norjassa tehdään lohelle, niin kärrättäisiin tämmöisille ongelmajätteen polttolaitoksille 50 miljoonaa kappaletta vuodessa. Eihän tämmöistä kukaan kattelisi siis missään. Se olisi täysin laitonta, mutta silloin kun se tapahtuu pinnan alla, tapahtuu kaloille, jotka on niin kuin limasia ja kylmiä ja niiden suojelu ei ole kauhean mielenkiintoista, niin silloin se on ikään kuin ok. Niin tämmöistä lohta meillä nyt sitten myydään Suomessa. Välillä vähän kalliimmalla, välillä niin kuin lenkkimakkaran kilohinnalla. Ja silloin kun jotain eläintä myydään, eläinpohjaista proteiinia, lihaa myydään lenkkimakkaran hinnalla, niin voi ajatella tai jokainen ymmärtää, että se tuotanto ei ole kauhean laadukasta. Siis tuotantokustannukset on niin halvat, että se ei voi olla kauhean laadukas tuote. Ja sitten ihmiset Suomessa ostaa sitä ihan hullunlailla ja syö. Ruotsissa muun muassa on kasvatettu siihen, että kala on niin terveellistä, että meidän täytyy niin kuin ehdottomasti sitä syödä. Eihän me niin kuin, ei ihmiset ymmärrä sitä. Niin. Nyt oli tämä Netflixin Siispirasi-dokkari on pääosin tosi upea. Siinä on epätarkkuuksia ja joitain väitteitä, jotka ei pidä paikkansa, mutta pääosin sen pääviesti se, että maailman meret on ylikalastettuja ja jotain pitää tehdä.
siis hyvin radikaaleja asioita pitää tapahtua, ihan siis kuluttajien omassa, omassa käyttäytymisessä, kuluttajavalinnoissa, niin, niin se, on, se on oikein. Suosittelenkin kaikille sen, sen dokumentin katsomista. Mutta siinä väitetään myös, että mitään semmoista asiaa ei ole olemassa kuin kestävä kalakantojen hyödyntäminen tai, tai kestävä kalanviljely tai kestävä kalastus, joka on, tota, joka on aika, niin kuin, aika raju ja paikkansa pitämätön väite. Tai, tai jos ajatellaan niin, että jos hyväksytään väite, että mitään semmoista asiaa ei ole olemassa kuin kestävä maanviljely, niin sitten sit tavallaan tonkin väitteen voi hyväksyä. Totta kai kaikella maanviljelyllä, kun vedetään peltoa joskus vedetty metsää matalaksi, jotta siinä pystytään kasvattamaan viljaa, niin, niin tota, silloin ympäristövaikutus. Kaikella maanviljelyllä on jonkunlainen ympäristövaikutus, mutta tota, mutta kyllä Suomessa, niin kuin puhuttiin aikaisemmin näistä särkikalapihveistä vaikka, niin ihan loistavaa ravintoa. Ja sitten jos sitä lohta on ihan pakko syödä, niin please ostakaa suomalaista kasvatettua kirjolohta. Se on ihan samalla tavalla punalihainen kala. Sen maku on lähestulkoon, valtaosa ihmisistä ei ikinä huomaa, että onko se lohta vai kirjolohta. Se on paljon vastuullisempi, paljon ympäristöystävällisempi valinta ja vaihtoehto, niin, niin tota, kirjolohella. Nyt kaikki, jokainen tarkkana siellä kalatiskillä. Sinne, niin, kaikki sinne kesämökkien grilleihin ja paistinpannuille, niin suomalaista kirjolohta, jos lohta on ihan pakko syödä. Ja mä uskon, että niinku suomalaiset, että kun me tiedetään, niin kyllähän me niinku halutaan kaikki tota. Että just sitä tietoa vaan pitää lisätä, niinku mitä me nyt tehdään. Joo, täällä. Kyllä. Ja, tota, ja se on ollut upeata kuulla, että kun noi isot markettiketjut on tehnyt kuluttaja- tai asiakastutkimuksia, niin tässä ihan viimeisen 5 vuoden aikana ihmisten, siis kuluttajien, heidän asiakkaiden kiinnostus siitä, mikä on vaikka kalan alkuperä, on mennyt niin kuin kärjistetysti sanottuna lähestulkoon nollilta, niin kuin lähestulkoon ihan tappiin saakka. Eli siinä, missä niin kuin hyvin harva kuluttaja, kalatiskin asiakas oli vielä 5 vuotta sitten kiinnostunut siitä, että mistä tämä kala on peräisin ja mitä se on, milloin se on pyydetty. Niin nyt valtaosa asiakkaista jo haluaa tietää ja heitä kiinnostaa nämä asiat. Eli se julkinen keskustelu, jota tässä on nyt niin kuin, mäkin olen yrittänyt viimeisen 10 vuoden ajan pitää kaikin keinoin yllä. Siis pyrkinyt tekemään kaikkeni, jotta tästä keskusteltaisiin sanomalehdissä ja milloin aikakauslehdissä ja joskus naistenlehdissäkin ja radioissa ja TV-keskusteluohjelmissa ja uutislähetyksissä, että tavallaan niin kuin kalat ja kalojen suojelu ja kalakannat ja virtavesistöt ja vesistöjen suojelu, että ne kaikki asiat pysyisi niin kuin sillä tapetilla, jotta tavallinen suomalainen, ihan semmoinen normaali näistä asioista tietämätön ihminen, niin, niin kuulisi ja törmäisi näihin juttuihin ja toivottavasti kiinnostuisi niistä. Nimenomaan. Ja se ymmärrys niin kuin lisääntyy sitä kautta. Eli puhutaan vähän niin kuin vesivoimasta. Siitähän sanotaan, että se on hyvin niin kuin puhdas ja tämmöinen ympäristöystävällinen energianlähde, niin kerro vähän siitä. Se väite, että vesivoima olisi ympäristöystävällinen tapa tuottaa energiaa, on aika absurdi, jos multa kysytään. Siis, ja se on toisaalta niin kuin yksi nerokkaimmista viherpesukampanjoista, jota on koskaan onnistuttu tekemään. Se, että ihmiset on uskonut ja uskoo vieläkin tämmöiseen mantraan, että vesivoima on ympäristöystävällistä, päästötöntä ja vihreätä, niin siinä niin kuin sumutuksessa on onnistuttu tosi hyvin. Mun mielestä mikään, mikä tuhoaa ympäristöä sillä tavalla, kun vesivoima on Suomessa tuhonnut sitä. Siis valtaosa meidän joista, reittivesistä, puroista, koskista, valtaosa niistä on tuhottu vesivoimarakentamisella. Voiko silloin puhua ympäristöystävällisestä energialähteestä? Sitten jos ajatellaan väitettä siitä, että vesivoima on päästötöntä, niin globaalisti vesivoiman päästöt on suurin piirtein samaa luokkaa kuin globaali lentoliikenteen päästöt. Ja lentoliikenteen päästöistähän nyt kaikki puhuu joka tapauksessa koko ajan. Jokainen ihminen tietää, että lentoliikenne on suuri päästönlähde. No minkä takia vesivoimasta aiheutuu päästöjä, kun Suomessa ollaan tätä viherpesukampanjaa viety sillä, että kun virtaava vesi ei aiheuta mitään päästöjä, että siellä vaan turbiinit jauhaa päästötöntä energiaa. Kun rakennetaan pato, niin sen padon nostattama patoallas jättää sen padon yläpuolella, muodostaa tämmöisiä isoja patoaltaita, eli jossain tapauksessa valtavan kokoisia tekojärviä, jossa tajuttoman kokoiset alueet, vaikka Lappia on jäänyt
esimerkiksi lokan ja porttipaidan tekojärvien alle. Kaikki sen järven, sen vedenpinnan nousun alleen jättämä orgaaninen aines, eli metsät ja suot ja siis kaikki se alkaa pikkuhiljaa mädäntyä ja siitä syntyy valtavat metaanipäästöt. Ja metaani on kasvihuonekaasuna muistaakseni 23 kertaa voimakkaampi kuin hiilidioksidi. Eli näistä, niin kuin, näistä patoaltaista, siis vesivoiman synnyttämistä patoaltaista tulee valtava määrä ilmastopäästöjä ja silti Suomessa puhutaan päästöttömästä energialähteestä. Voiko olla ympäristöystävällistä, päästötöntä ja vihreätä semmoinen energiantuotanto, jossa on tuommoiset piilevät pikku yllätykset, joista ei julkisesti juuri puhuta. Ja sitten ylipäänsä, että onko niin kuin kuluttajan suojan kannalta, tulisiko sen ylipäänsä olla laillista, että voidaan noin harhaanjohtavilla argumenteilla, niin kuin, että se on niin yleisesti hyväksyttyä, kun sitä vuosikymmenet ollaan kuunneltu, että vesivoima on ympäristöystävällistä ja päästötöntä, tulisiko sen olla ylipäänsä laillista, että kuluttajia harhaan johdetaan noin paljon, kun nykyään tiedetään, että näin asia ei näin ole. Uusiutuvaa se toki on. Eli silloin, kun puhutaan uusiutuvasta energialähteestä, niin se pitää kyllä paikkansa. Ja Suomessahan on noin 2000 vesivoimalaa ja arviolta 1900 voitaisiin purkaa ilman, että sillä olisi niin kuin vaikutusta sähköntuotantoon. Niin miksi sitten näitä voimaloita ei pureta? No mä korjaan sen verran, että Suomessa on arviolta pari tuhatta patoa. Se todellinen luku saattaa olla suurempi, mutta niin kuin työlukuna sanotaan, että pari tuhatta patoa. Mutta tämän tiedon valossa niistä vesivoimaloita näistä parista tuhannesta padosta on vain 220. Eli Suomessa on noin 220 vesivoimalaitosta. 1800 patoa voitaisiin purkaa kokonaan niin, että sillä ei olisi minkäänlaista vaikutusta, koska ne ei tuota sähköä. Eli sillä ei ole sähköntuotantoa lainkaan mitään vaikutusta. Mutta sitten kun puhutaan vesivoimalaitospatojen purkamisesta, niin niistä 220 padosta voisi purkaa 150. Tuosta noin vaan niin, että sillä ei olisi Suomen niin kuin sähköntuotannossa, miksi mittari ei värähtäiskään. Sillä on niin kuin promillen osia suomalaisesta kokonaissähköntuotannosta, energiantuotannosta se vaikutus. Käytännössä niin kuin valtaosa, leijonan osa Suomen sähköstä, vesivoimasta tuotetaan muutamassa isossa joessa, suuressa joessa, niin kuin vaikka Kemijoessa, Kemijoessa ja Kokemäenjoessa ja Oulujoessa. Ja sitten nämä kaikki muut vesivoimalaitokset, tämmöiset niin sanotut tippavoimalat, niin niillä ei ole enää minkäänlaista virkaa, minkäänlaista merkitystä energiantuotannossa. Tosi monet vesivoimalaitokset tuottaa niin kuin pariin omakotitalon sähköt. Ja semmoiset niin kuin saman sähköntuotannon saisi aikaiseksi muutamalla aurinkopaneelilla. Ja sitten vähän niin kuin tämmöiset suuremmatkin keskikokoiset vesivoimalaitokset voisi nykyään helposti korvata niin kuin puolikkaalla nykyaikaisella tuulimyllyllä. Eli tavallaan se niin kuin ympäristölle aiheutettu vahinko, ja nyt nykyään kun puhutaan patojen purkamisesta ja näitä padonpurkuprojekteja on käynnissä, tänä kesänä toteutui ihan mahtava hanke Hiitolanjoella, ja nyt on ollut puhetta Kuusinkijoen vesivoimalaitoksen ostamisesta, lakkauttamisesta ja sen padon purkamisesta. Näitä hienoja hankkeita tapahtuu ympäri Suomea, niin vieläkin törmää semmoiseen niin kuin semmoiseen outoon vastarintaan ja vastustukseen, joka johtuu pelkästään tietämättömyydestä, siitä, että ihmisille ei ole kerrottu tai asiaan ei ole perehdytty. Ja se pääpointti tässä on se, että näillä pienillä vesivoimalaitoksilla ei enää nykymaailmassa ole minkäänlaista merkitystä energiantuotannon kannalta, vaan on paljon arvokkaampaa ennallistaa niitä jokivesistöjä ja synnyttää vaikka sitten luontomatkailua, jolloin on paljon suurempi työllistävä vaikutus, paljon suurempi vaikutus kansantaloudellisesti vaikka niin kuin verotulojen kautta kuin niillä olemassa olevilla pienillä vesivoimalaitoksilla. Mun mielestä just se tietämättömyys, minkä takia sitä ei sitten tehdä. On, joo, ja siis tietämättömyys, jonka takia ihmiset sitä vastustaa. Eli vieläkin ajatellaan, että jollain niin kuin pikkuriikkisellä padolla olisi jotain energiantuotannollista merkitystä, mutta ei niillä enää nykymaailmassa ole. Vielä 50 vuotta sitten niillä oli ihan oikea merkitys.
No, meillä on varmaan siis nytten katsojia niin kuin tuhansia, jotka miettii, että voidaanko niin kuin me ihmisinä, tavallisina ihmisinä tehdä jotain, niin voidaanko? No siis kyllä voi valtavastikin tehdä ja mä oon itse huomannut se tässä omassa poliittisessa vaikuttamistyössäni, että yksikin ihminen tai pieni porukka niin voi saada paljon aikaiseksi. Tässä niin kuin esimerkiksi kalakantojen suojeluun liittyvässä työssä niin ne kaikkein suurimmat erävoitot tai suurimmat saavutukset on syntynyt sillä, että ihan tavalliset ihmiset on kontaktoinut vaikka kansanedustajia. Nähtänyt sähköpostin omalle kansanedustajalleen tai isommalle määrälle kansanedustajia tai paikallisia päättäjiä ja ilmaissut mielipiteensä siitä, että näihin asioihin kannattaisi keskittyä. Et jos yhtäkkiä tulee niin kuin kymmeniltä tai jossain tapauksessa sadoilta ihmisiltä mailia kansanedustajalle, että tämä kalakantojen suojelu kiinnostaa meitä ja sen pitäisi kiinnostaa suokin, niin yhtäkkiä tämä poliittinen peli ja poliittinen maailma vaan toimii niin, että kun siellä kuitenkin moni heistä on huolissaan siitä, että jatkuuko kansanedustajan työ myös seuraavalla kaudella ja mietitään niitä tulevia vaalejakin, niin sitä kautta nämä asiat monesti yhtäkkiä sit alkaa kiinnostamaan ja niitä parempia päätöksiä, vastuullisempia päätöksiä, ikään kuin uudistusta ja parannusta alkaa tapahtumaan myös näitä asioita koskevassa politiikassa. Eli nyt kaikki, jokainen voi tehdä kuitenkin vähän. Niin ja sitten, mikä tämä niinku konkreettinen neuvo olisi, että tämä saattoi vielä olla vähän niinku hankala esimerkiksi tämän terveyssummitin katsojille, että no mitä mä nyt sitten oikeasti voin tehdä. Mun mielestä se niinku palataan vaikka niihin oikeisiin valintoihin kalatiskilla. Se, että korvaa, ei sitä Norjan lohta nyt ole, jos on ihan pakko syödä sitä, niin ei sitä nyt ole pakko kokonaan laittaa boikottiin. Tietysti mieluiten valitsee niitä suomalaisia kaloja, mutta jos on pakko syödä sitä lohta, niin vähentää edes sen lohen syömistä ja valitsee useammin jotain kotimaista vaihtoehtoa ruokapöytään. Tämmöisistä pienistä asioista se pikkuhiljaa alkaa syntyä se muutos, koska mitä useampi näin tekee ja kertoo kavereille ja joku kaveri innostuu tekemään samoin, niin yhtäkkiä se alkaa näkyä siellä kalatiskillä jo niin kuin suuremman asiakasmäärän valintoina ja se alkaa ohjaamaan kalatiskin sisäänostajia ja ne ostaa enemmän sitä kotimaista kuin sitä vaikka norjalaista. Ja sitten tästä syntyy ikään kuin positiivinen kierre parempiin, kestävämpiin, vastuullisempiin ja ympäristöystävällisempiin kuluttajatottumuksiin ja myöskin tarjontaan siellä kalatiskillä. No mitkä on sellaisia niin kuin virallisia tahoja, järjestöjä, jotka haluaa suojella vesistöjä, joista meidän pitäisi tietää? No, ja kalakantoja. Suomen WWF esimerkiksi, eli Panda-organisaatio, niin kaikille suomalaisille tuttu järjestö, niin ne tekee tosi upeata ja hienoa työtä kalakantojen suojelun kannalta. Ja myöskin esimerkiksi ovat hyvin vahvasti mukana tukemassa näitä padonpurkuhankkeita. Se on siis Suomen WWF on ihan huikea järjestö siltä kantilta. Ja sitten tämmöisiä pienempiä ruohonjuuritason järjestöjä, niin niistä mun ylivoimainen suosikki on Virho, eli Virtavesien hoitoyhdistys, joka toimii pääosin täällä pääkaupunkiseudulla, mutta on laajentamassa toimintaansa ja laajentanut nyt jo toimintaansa muuallekin. Ja Virho toimii pitkälti vapaaehtoisvoimin. Mä oon itse lahjoittanut Virholle aika paljon rahaa heidän toimintaansa ja ollut mukana tukemassa heidän toimintaansa siksi, että se raha menee suoraan kohteeseen. Eli kun Virholle lahjoittaa rahaa, niin hyvin pienelläkin lahjoitussummalla saadaan konkreettisia asioita aikaiseksi. Virho kunnostaa pieniä puroja ja pieniä koskivesiä, ennallistaa uhanalaisten taimenten kutualueita ja ne tulokset, joita niistä kunnostuksista ja ennallistamisprojekteista on saatu, on ihan mielettömän hienoja. Niin tuossa nyt yksi tämmöinen niin kuin koko kansan tuntema WWF ja sitten tämmöinen pienempi ruohonjuuritason organisaatiojärjestö Virho, niin ne on kaksi tosi hyvää tahoa. Ja terveyssummithan myöskin lahjoittaa Virholle aina tietyn määrän niin kuin hyväntekeväisyyteen, koska tämä on myös semmoinen asia, mikä on meille niin kuin äärimmäisen tärkeä. Eli jokainen terveyssummitin katsoja on tässä myöskin sitten mahtavaa. Mukana. No sitten tuli vielä kerrottua katsojillekin, että mikä tämä Virho Kyllä. oikein on. Niin. Mennään vielä tähän Kemijoen haasteisiin.
Eli Kemijoki, niin sehän se valuma-alue on aika laaja, koska se on niin kuin tosi paljon siellä niin kuin Lapin alueella ja iso alue. Niin kerro vähän niin kuin tästä Kemijoen, kun sehän on ollut niin kuin, eikö se ole niin kuin Euroopan tällainen... Maailman paras lohijoki. Niin. Ennen vanhaan Kemijoki oli maailman paras lohijoki. Siis se, että se oli Euroopan paras Atlantin lohijoki, koska Itämeren lohi on sama laji kuin Atlantin lohi. Se vaan, siis Itämeri on yhteydessä Atlantiin, se on yksi ja sama, latinankieliseltä nimeltään sama laji. Ja silloin voidaan puhua, että Kemijoki oli koko maailman, koko Euroopan ja sitä kautta koko maailman paras Atlantin lohijoki. Sanoit, että Kemijoen valuma-alue on aika laaja, niin se tosiaan on aika pirun laaja. Se kattaa 2/3 koko Lapin läänistä. Ja kun katsoo Kemijoen valuma-aluetta kartalla, Googlesta vaikka etsii, niin se on ihan valtavan laaja osa Lappia, jonka se Kemijoen valuma-alue kattaa. Ja kun ajatellaan, että poliittisella päätöksellä Kemijoki tukittiin heti sotien jälkeen, ja kertaheitolla tapettiin Kemijoen lohikanta käytännössä sukupuuttoon, niin 2/3 pohjoisesta Suomesta, koko Pohjois-Suomen alueesta, menetti niin kuin kertalaakista, ei pelkästään sen lohen ja sitä kautta niin kuin tärkeän ravinnon lähteen, vaan kokonaisen sen lohen ympärille kehittyneen kulttuurin ja kokonaisen elämän tavan, koska siis satoja ja satoja ja satoja vuosia se lohi, se keväällä ja kesällä jokeen nouseva lohi, niin kuin 2/3 pohjoisen Suomen alueesta yhtä jokea pitkin nouseva lohi on tuonut mukanaan pitkän talven jälkeen vaurautta ja ravintoa ja ruokaa. Ja sen lohen ympärille ollaan niin kuin, sen ympärille on rakentunut tavallaan niin kuin vuotuinen elämän kulku. Se on ollut niin merkittävä osa pohjoisen Suomen elämää, että se kertalaakista yhtäkkiä poistui se lohi, on jättänyt semmoisen niin kuin, semmoisen trauman pohjoisen Suomeen, että osa ihmisistä ei halua puhua siitä lainkaan ja se ikään kuin trauma on liian suuri. Et moni mun ikäinen ja mua nuorempi ihminen Lapissa ei oikein ymmärrä edes, että mitä siellä on tapahtunut sen takia, että isovanhemmat ei ole kyennyt käsittelemään sitä traumaa. Se on ollut siis niin traaginen ja järkyttävä asia ihmisille, että siitä on mieluummin semmoiseen suomalaiseen tapaan vaiettu ikiajoiksi. Ja nyt kun sitä on paljon tutkittu siellä ja siitä on kirjoitettu väitöskirjoja ja isoja tutkimuksia, kulttuuritutkijat ja historioitsijat tätä asiaa käsitellyt, niin on ymmärrys ja tietoisuus siitä alkanut nostaa päätään, että kuinka valtava kulttuurinen trauma se oikein onkaan ja mitä siinä on menetetty. Ja mä olin kerran Alaskassa kalassa suomalaisen Arktiset vedet TV-ohjelman kanssa ja kuvausreissulla siis. Ainoa kerta, kun mä oon käynyt Alaskassa, niin siellä kun katteli, ajettiin Alaskan läpi pienten kylien ja kaupunkien läpi, niin tuntui, että joka ikinen niin kuin kauppa ja brändit ja kaljamerkit ja siis kaikki mahdolliset liittyy jotenkin loheen. Et siellä niin kuin se lohi joka kesä, jokeen nouseva lohi, niin oli niin vahvasti läsnä kaikkien niiden ihmisten elämää, että siellä oli lohen kuvia niin kuin kaikkialla. Kaupan nimet liittyi loheen ja se ja tämä, ja niin kuin, että rekisterikilvissä oli lohia. Ja ihan sama tilanne pitäisi olla Suomen Lapissa. Se koko alue on aikoinaan elänyt lohesta. Siellä on syöty lohta. Lohta on ollut välillä niin paljon, että se on ollut melkein niin kuin roskakalaa, kun sitä, tavallaan sitä ei ole ollut syytä arvostaa mitenkään premium-tuotteena, vaan se joki on ollut täynnä lohta ja se on tarjonnut ravinnon kaikille, mutta se on tarjonnut sen lisäksi niin kuin tavallaan elämän tavan ja kokonaisen kulttuurin. Ja kun se poliittisella päätöksellä pyyhittiin pois, niin mä oon joskus sanonut, että se on Suomen historian suurin ympäristörikos ja mä kyllä seison niiden sanojen takana tosi vahvasti. On vaikea keksiä, että missä muussa olisi tuhottu yhtä paljon niin ympäristöä kuin sen ympäristön ympärille kehittyvää ihmisten ja asukkaiden elämää ja kulttuuria. Järkyttävää. On se kyllä. Ja se, mun mielestä järkyttävintä siinä on nimenomaan se, minkä mä mainitsinkin äsken jo, että siellä nuoremmat sukupolvet ei oikein juuri ymmärräkään, mitä on menetetty. Kun siitä ei ole puhuttu. Se on vaiettu
ikiajoiksi. Ja niin kuin suomalainen, se on just niin mitä, suomalaista. Mitä suurempi trauma, niin sen niin kuin varmemmin se vaietaan ja hiljaa hammasta purren itkua niille hyväksytään. Ja se jos joku on Kemijoen historia pähkinänkuoressa. Hei, onko jotain esimerkkejä niin kuin Suomesta tai maailmalta, missä jotenkin, niin kuin, muutamahan sä jo sanoitkin, että missä jotenkin on hoidettu niin kuin asiat hyvin? No siis... Näitä purkuhankkeita. Niin, padonpurkuhankkeita. Amerikassa esimerkiksi on valtavan suuria padonpurkuhankkeita käynnissä. Siellä on tehty niitä jo ja nyt siellä on käynnissä ihan niin kuin poskettomankin suuria hankkeita, semmoisia miljardiluokan padonpurkuhankkeita. Ja ylipäänsä patoja puretaan kiihtyvällä tahdilla ympäri maailmaa, onneksi nykyään myös Suomessa. Toki suomalaiset kohteet on vielä aika pieniä, mutta sekin päivä joskus tulee. Siis Kemijoen patojen purkamisesta on tässä maailmantilanteessa ihan turha puhua. Se on, se on vielä utopiaa juuri tänä vuonna 2021. Mutta kehitys kehittyy ja siis teknologian ja energian tuotantoon liittyvän teknologian saralla väistämättä on edessä semmoisia mullistuksia, että jonain päivänä voi hyvinkin olla, että jopa näiden suurten jokien vesivoimalaitokset jää turhiksi. Sitä niiden tuottamaa energiaa ei ehkä enää tarvita 10 vuoden päästä tai 20 vuoden päästä. Ja mä oon ihan varmasti vahvasti sitä mieltä, että mun elinaikana vielä voi käydä niin, että Kemijokikin virtaa vapaana. Se ei ole mikään niin kuin utopistinen ajatus. Se ei ole tätä päivää, mutta se voi olla niin kuin parin vuosikymmenen aikana ihan realismia. Mutta Jenkeissä on todettu, että monien suurienkin jokien ja niissä sijaitsevien vesivoimalaitosten kohdalla on kansantaloudellisesti paljon järkevämpää purkaa ne ja rakentaa, synnyttää se tavallaan se niin kuin luonnon tuoma hyvinvointi, toisaalta taloudelliset tulot, mahdollisuudet, työllisyys, siihen ennallistamalla niitä jokia, kun pitämällä nämä vanhat vesivoimalaitokset siinä niin kuin vielä seuraavat vuosikymmenet toiminnassa. No jos on pitäisi sanoa niin kuin tiivistetysti, niin mitä sä sanoisit niin kuin nyt päättäjille, vesivoimayhtiöille, niin kuin, mitkä olisi ne sun sanat? No, tästä vesivoimakeskustelua hankaloittaa se, että Suomen vesilaki on tosi hampaaton tämän asian suhteen. Eli vesilaki ei mahdollista, jos ajatellaan mitä tahansa muuta teollisuuden alaa. Otetaan esimerkiksi vaikka metsäteollisuus, joka sekin on kiistatta aiheuttanut Suomen luonnolle vuosikymmeniä sitten paljon suurempaa tuhoa kuin nykyään, koska ne on joutunut petraamaan jo lain sanelemana, petraamaan vastuullisuuskäytäntöjään, ympäristökäytäntöjään. Onko se sitten 10 vuoden välein tai 20 vuoden välein tai minkä tasaisin väliajoin teollisuuden alat joutuukaan tavallaan niin kuin päivittämään ympäristökäytäntönsä ikään kuin sen hetkisen ymmärryksen mukaiselle tasolle. Vesivoima on ainoa teollisuuden ala Suomessa, jota mitkään lait ei velvoita sitä tekemään näin. Eli monet vesivoimalaitokset saattaa toimia niin kuin toista sataa vuotta vanhoilla ympäristöluvilla, siis jollain niin kuin paperille kirjoitetulla, jossain tapauksessa tsaarin aikaisilla luvilla. Ja niille, meidän Suomen laki on hampaaton velvoittamaan niitä tekemään mitään sen niin kuin ympäristölle aiheutetun tuhon korvaamiseksi. Ja tuhon korvaamisella mä puhun esimerkiksi vaikka toimivien kalateiden rakentamisesta. Eli siitä, että rakennetaan pieni puro tai tämmöinen luonnonmukainen ohitusuoma, jota pitkin kalat pääsee liikkumaan sen padon yläpuolelle ja sen alapuolelle. Se ei tietenkään korvaa tavallaan niitä menetettyjä koskia, jotka on niiden patojen alla, mutta edes niin kuin vesieliöt pääsee liikkumaan ylös ja alas. Mutta Suomen vesilaki ei kykene velvoittamaan näitä vesivoimayhtiöitä semmoiseen toimintaan. Ja eli se laki ei ole niin kuin tässä päivässä? Se laki ei lainkaan ole. Se on ihan siis tämmöinen dinosaurusten aikainen vesilaki. Siis jos ajatellaan ihan maalaisjärjellä, pitäisihän perhana Suomen lain pystyä, kun kaikki muutkin teollisuuden alat pystytään velvoittamaan niin kuin ympäristövastuun kantamiseen ja ympäristöstä huolehtimiseen, niin mikä tekee vesivoimayhtiöistä ja vesivoimasta jotenkin täysin koskemattoman, täysin tavallaan jotenkin tämmöisen pyhän lehmän, johon ei saa koskea millään tavalla.
Ja toki nyt keskustelua on käyty siitä, että vesilaki tulee uudistaa, ja sitä on onneksi käyty jopa vähän niin kuin yli puolueen rajojen. Ja se on tämmöinen niin kuin hitaasti liikkuva pyörä, joka toivottavasti tulee tässä toteutumaan, mutta sen pyörän vauhdin kiihdyttäminen niin on tietysti mun harrastoive poliitikoille. Vesivoimayhtiöille sitä on turha esittää sen takia, että ne taas yrittää jarruttaa kaikin keinoin tämän pyörän pyörimistä. Ne on niin kuin vetäytynyt bunkkereihinsa ja tietysti se on, heille tässä on kyseessä väsytystaistelu. Eli pyritään viimeiseen asti pitämään kiinni tästä erityisasemasta, joka on saatu hankittua, ja jotta siihen kukaan ei pääsisi koskemaan. Eli sikäli niin kuin näitä terveisiä on turha lähettää vesivoimayhtiöille. Et oikeastaan niin kuin vesivoimayhtiöitä ajatellen, niin mun kiitos kohdistuu ainoastaan niihin yhtiöihin, jotka on tässä viime aikoina tehnyt tosi upeita vastuullisia toimia. Esimerkiksi luopuessaan, myydessään näitä patoja purkukäyttöön, koska se on... Mahtavaa, että niitä kuitenkin on. Niin, ja he ovat tietysti saaneet rahallisen korvauksen, ei ne niistä ilmaiseksi luovu, mutta monilla vesivoimalaitoksia omistavilla yhtiöillä tuntuu olevan periaatepäätös, joku sanomaton sopimus siitä, että ei missään nimessä niin kuin anneta tämän uuden liikehdinnän niin kuin päästä vauhtiin, koska se on sitten, sitä ei pysty pysäyttämään mikään. Mä oon ihan varma, että siinä vaiheessa, kun Hiitolanjoelta nämä ensimmäiset padot puretaan tänä kesänä, loppukesästä ensimmäinen ja ensi vuonna seuraava ja sitten sitä seuraavana vuonna se viimeinen kolmas, niin se tulee itsessään jo Hiitolanjoki olemaan niin upea ja inspiroiva keissi, ja nähdään niin kuin konkreettisesti se luonnon elpyminen ja ei pelkästään kalojen nousu ja kalakantojen ehtyminen tai elpyminen, vaan ihan ylipäänsä se, niin kuin se joki- ja koskiluonnon palaaminen, niiden seisovavetisten altaiden tilalle tulee valtavat, kuohuvat, upeat kosket, niin se itsessään tulee olemaan niin inspiroivaa ja innostavaa, että tämä liikehdintä, tätä ei enää mikään pysty pysäyttämään, vaan ei edes ne väsytystaistelua harrastavat vesivoimayhtiöt. Mahtavaa. No mitä, jos ajatellaan, että me halutaan, että Suomi olisi luontomatkailun ykkösmaa, niin mitkä olisi sellaisia niin kuin kaikkein tärkeimpiä asioita, mitä täällä pitäisi tapahtua, että me päästään siihen, missä nyt on sitten muut Pohjoismaat ja se Venäjä? No meillähän on niin kuin peruselementit ihan mielettömän hyvin. Meillä on puhdasta vettä, vaikka ne vesistöt onkin padottu ja tavallaan ne koskivedet menetetty ja reittivedet tuhottu, niin meillä on silti valtava määrä puhtaita järviä. Meillä on puhdasta ilmaa, taitaa olla virallisesti maailman puhtain ilma, paras ilmanlaatu. Ja tavallaan niin kuin puhtaus, jota ihmiset hakee nykymaailmassa, ja hiljaisuus. Se on semmoista luksusta, mikä meille Suomelle on ikään kuin niin itsestään selvää, että me ei ehkä ymmärretä, että meillä on jotain aivan erityislaatusta. Mutta niin kuin globaalissa mittakaavassa, niin ei niitä maailman kolkkia valitettavasti ei enää ole kauhean montaa, missä vesi on niin puhdasta, että voi kupilla ottaa järvestä ja juoda ilman, että joutuu pelkäämään sairastumista. Ja missä ilma on niin puhdasta, että tavallaan niin kuin sen hengittäminen, sä et hengitä valtavaa määrää erilaisia pienhiukkasia ja ympäristömyrkkyjä sen mukana. Niin nämä on asioita, jotka Suomelle on niin, meillä on ikään kuin sitä niin paljon ja se on niin itsestäänselvyys, että me ei ymmärretä sen arvoa. Ja sen ympärille tietysti voi rakentaa jo paljon, mutta yksi keskustelu on vaikka niin kuin semmoinen tosi tulenarka keskustelun aihe kuin suurpedot, siis sudet ja karhut ja muut, joka on semmoinen keskustelu, mihin mä en ole ikinä halunnut lähteä, koska siellä on niin kärjistyneet ja niin raivokkaat mielipiteet, isoja riitoja, repiviä riitoja käynnissä, että mun on turha niin kuin, tavallaan puuttua siihen. Mutta se mahdollisuus, jonka vaikka niin kuin kameran linssin läpi karhun näkeminen tai suden näkeminen jossain keskellä korpea tuo matkailu eurojen myötä, niin se on tosi, se pitää muistaa tässä keskustelussa. Että semmoinen niin kuin kulttuuri tai ajatus siitä, että kaikki suurpedot pitää tappaa, niin
niin se on jotenkin aika vieras. Ja se on myös Suomelle tosi niin kuin uniikki, tai se on Suomessa niin kuin aika sillai, maailmanlaajuisesti ajateltuna tosi uniikkia. Mm. Et Amerikassa on itsestään selvää, että jos sä kävelet metsään, niin siellä voi tulla karhu vastaan tai, tai susi vastaan, koska ne kuuluu sinne luontoon. Ja tota, Afrikkaa nyt on tietysti turha edes esimerkkinä pitää, koska kaikki tietää, että kuinka siellä vaalitaan, kuinka matkailua ja turismia syntyy niiden suurpetojen ympärille. Ja tota, ja Suomessa niin kuin se kulttuuri on ollut se, että luonto pitää kesyttää, että me ihmiset hallitaan kaikkea. Ja luonnossa ei saa olla mitään pelottavaa. Mm. Et luonnossa ei saa olla mitään vaarallista, edes etäisesti vaarallista, vaan sen kaiken pitää olla meidän hallussa ja meidän niin kuin, tavallaan hyppysissä. Kyllä. Ja tota, siinä missä niin kuin, valtaosa maailman maista hyväksyy sen, että luonnossa voi olla vaarallisia elementtejä. Ja ehkä se just on sitä, että me ollaan jotenkin niin erkaannuttu ylipäänsä niin kuin luonnosta ja siitä kaikesta, mikä on luonnollista. Et musta tuntuu, että me ollaan niiden susien alueella, eikä toisinpäin. Niin, ja tämäkin on, niin kuin tosi, on tosi vaarallista niin kuin kärjistää mun mielestä, että suomalaiset on erkaantuneita luonnosta, koska toisaalta meidän luontosuhdehan on tosi sillai terve, jos ajatellaan niin kuin marjastamista ja kalastusta ja sienestämistä. Ja suomalaisille on tosi tavallista mennä metsässä keräämään omat sienet ja tehdä niistä ruokaa. Ja sekin on niin kuin maailman mittakaavassa ihan mielettömän eksoottista ja ihmeellistä. Et kun tuo tänne jonkun ulkomaalaisen vieraan ja kävelee metsään ja poimii sieniä, niin ne on ihan sillä lailla, että ei voi, et niin. Ei tämmöisiä paikkoja ole enää niin kuin olemassa. Et mitä, mikä ihmemaa tämä oikein on? Eli meillä on niin kuin tietyllä tavalla asiat tosi hienosti hallussa ja sitten toisaalta on tämmöisiä asioita, jotka... Niin, vielä jotka vaatisi aika, vaan aika paljon, aika paljon duunia. Hei, viimeisenä kyssärinä, nyt kun Terveyssummitissa ollaan, niin mitkä on sun sellaisia asioita, millä sä pidät omasta terveydestä ja palautumisesta ja hyvinvoinnista huolta, just kun sunkin elämä on aika hektistä? No, kyllä mä niin kuin huomaan, että tai siis pelkästään tämä keskustelu tässä, mä tulin tänne aika väsyneenä pitkän niin kuin työrupeaman ja talven jälkeen, mutta pelkästään tämä luonnosta puhuminen ja tämä on mulle tärkeä asia. Siis mulle on tärkeää pyrkiä kantamaan oma korteni kekoon sillä, että jos mä pystyn aikaan saamaan jotain positiivista liikehdintää vaikka kalakantojen suojelussa tai virtavesien suojelussa tai turhien patojen purkamisessa ja koskien ennallistamisessa, niin se antaa mulle tosi paljon voimaa. Ja ne on niitä harvoja kertoja, kun mä pystyn kokemaan niin kuin jotain, niin kuin jonkinlaista tyytyväisyyttä tai, tai ehkä jopa ylpeyttä siitä, että missä on voinut olla, saanut olla mukana. Et jos mä teen niin kuin leffan ja siitä tulee hyvä ja ihmiset tykkää, niin en mä nyt niin kuin erityisen, en mä mitään ylpeyttä siitä koe. Et lähinnä mä oon ehkä helpottunut, että ei tullut ryssittyä tosi pahasti, että onnistuttiin. mutta sitten jos on saanut olla mukana vaikka niin kuin Hiitolajoen kaltaisessa mielettömän upeassa padonpurkuhankkeessa, niin siitä saa ihan valtavan määrän voimaa. Ja pelkästään näistä asioista puhuminen, se, että pääsee niin kuin kertomaan ihmisille luonnosta, niin on jotenkin... Mä huomaan, että mun niin kuin akku latautuu pikkuhiljaa raskaiden työrupeamien niin. jälkeen. Ja sitten tietysti luonnossa liikkuminen ylipäänsä, niin sillä mä pidän huolta omasta jaksamisesta ja semmoisesta yleisterveydestä. Ja se, niin kuin se, että kun nyt ollaan Terveyssummitissa, niin se ajatus siitä, tai pitäisi olla ikään kuin itsestään selvää, että hyvinvoiva luonto vaikuttaa ihmisten terveyteen, mutta sekin unohtuu tosi monesti. Ja mä luulen, että nykyään varmaan niin kuin lääketieteellisestäkin näkökulmasta vallitsee aikamoinen yhteisymmärrys siitä, että luonto, hyvinvoiva luonto voi aiheuttaa niin kuin valtavan suuria positiivisia terveysvaikutuksia ihmisille, niin yksilöille kuin, niin kuin tavallaan kokonaisille yhteisöille ja kaupungeille tai koko kansalle, niin kyllä nämä niin kuin luonto ja terveys kulkee tosi käsi kädessä. Ihan meillä kaikilla. Ja just se, että niin kuin tekee merkityksellistä työtä, niin kuin sä just sanoit, että tämä on sulle niin tärkeää,
tehdä merkityksellistä duunia, niin se on kyllä niin kuin jokaiselle. Että tehdään jotain, että tästä maailmasta tulisi parempi paikka. Niin. Ja sitten niin kuin tavallaan mä oon aina ajatellut, että niin kuin tämä elämä ei ole niin kuin työntekoa varten, vaan työnteko, siis työ sanan varsinaisessa merkityksessä enemmänkin on sitä elämistä varten. Eli työn tekeminen mahdollistaa elämisen, eikä niin, että täällä niin kuin maapallolla ollaan vaan tehdäksemme työtä. Että tavallaan semmoinen niin kuin työn, jonka mä itsekin välillä kaiken kiireen keskellä unohdan. Välillä mulla on ihan liian monta rautaa tulessa ja aivan liian monta juttua, jotka repii niin kuin sinne sun tänne ja erilaisia projekteja ja muuta. Mutta tavallaan niin kuin sen muistaminen, että työ ei ole kaikki kaikessa, vaan sen pitää mahdollistaa sitten ikään kuin se oikea eläminen, niin se on tosi tärkeää. Ja sitten niin kuin todelliset tämmöiset jotenkin elvyttävät tai terveyden tilaa, yleistä vireystilaa kasvattavat asiat voi olla niin kuin tunnin kävely metsässä jollain luontopolulla ja muuta. Et se ei vaadi mitään sillain hokkuspokkustemppuja, että pitää matkustaa jonnekin niin kuin kauas. Ja toisaalta nämä asiat on suomalaisille monesti niin kuin aika alitajuisesti aika tuttuja. Niin tuttuja, että ne on niin kuin ikään kuin itsestäänselvyyksiä. Mutta niiden asioiden tiedostaminen ja tavallaan sen ymmärtäminen, että mikä voimaannuttava merkitys vaikka sillä sienimetsään lähtemisellä on, niin on mun mielestä nykymaailmassa paljon tärkeämpää, koska tämän niin kuin nykymaailman hektisyyden keskellä niin monilta ihmisiltä pääsee unohtumaan tämmöiset tavalliset perusasiat. Mä oon vahvasti sitä mieltä, että esimerkiksi ihan niin kuin älypuhelimet ja se, että kaikki on koko ajan niin kuin läsnä ja taskussa on koko maailma. Se niin kuin informaatiotulva ja kaikki koko ajan pommittaa meitä, niin saa ihmiset unohtamaan semmoiset niin kuin hiljentymisen ja pienet hetket, joilla on paljon merkitystä meille. Kiitos, Jasper Pääkkönen. Kiitos. Mahtavaa.